No niin, morjesta kaikille, se olis te. Teemme täällä taas jälleen kerran uuden videon parissa ja jälleen kerran MM-kisavideon parissa. Tässä videossa pelinä on Kroatia vastaan Englanti. Toinen välieräpeli, ensimmäinen välieräpeli meidän MM-kisossa päättyi Belgian voittoon. Jotenka voittaja tästä ottelussa meidän MM-kisossa pelaa Belgia vastaan ja häviää sitten pronssipelissä Ranskaa vastaan. Mutta lähdetään katsomaan miten ottelussa käy, nähdään Lutsnikin stadionilla. No niin, täällä ollaan Venäjällä. Kroatia vastaan Englanti pelin parissa Moskovassa Lutsniki stadionilla. Toinen MM-välierä tältä vuodelta käynnistyessä pian Kroatian ja Englannin välillä, mutta sitä ennen molempien maiden kansallishymnit ja katsotaan sitten aloittavat kokoonpanot. Ja tässä tulee Kroatian aloittava kokoonpano. Maalissa aloittaa Subasic, puolustus oikealta vasemmalle Versaliko, Lovren, Vida ja Strinic. Puolustajana keskenttänä aloittaa Rakitic ja Modric. Hyökkäävimpinä keskenttänä aloittaa Rebic, Kramaric ja Perisic. Ja kärjessä aloittaa Mario Mandžukić. Ja tässä tulee Englannin aloittava kokoonpano. Maalissa aloittaa Pickford, puolustus oikealta vasemmalle Trippier, Walker, Stones, Maguire ja Young. Keskenttä oikealta vasemmalle Lingard, Henderson, Dele Alli ja hyökkäyksessä aloittaa Sterling ja Kane. Ja näin, Englannin johdolla ottelu lähtee käyntiin, Sterling pistämässä aloituspotkua Englannille. Sterling ja tavoittelee kärjestä, Sterling vetää, mutta tolpassa käy. Subasic ei yllä siihen ja nyt sitten jälleen kerran hyvä paikka Englannille. Mandžukićille, Mandžukić tuo palloa hyvin. Tuo ihan boksiin asti eikä pääse Englanti väliin. Mandžukić syöttää siihen lähelle Kramaricille, mutta Pickford torjuu Kramaricin vedon. Hyvä torjunta Pickfordilta tuohon Kramaricin kääntövetoon. Stonesin jalkojen välistä tuo veto lähtee. Perisic vetää kaukaa, Pickford hyvällä torjunnalla tää pitkällä, mutta Kroatia pallossa, Kramaric tuo palloa, Mandžukić, Kramaric 1-0, Kramaric syötää nopeasti Mandžukić takaisin pallon ja Kramaric iskee 1-0, Kroatia johtaa 32 minuutilla. Näin Kroatia aloittaa todella vahvasti Englannin tolpassa käyneen vedon jälkeen, koko peli ollut sen jälkeen Kroatian peli ja sitten Kramaric pääsee laukumaan hyvästä paikasta. Ei pääse väliin puolustaja Trippier eikä pääse Pickford enää tuohon väliin myöskään. Palloverkkoon ensimmäisen kerran näissä välierissä. Tällä hetkellä Kroatia menossa meidän MM-kisoissa finaaliin kohtaamaan Belgian. Andrei Kramaric maalintekijänä Kroatialle. Lingard Kaneille, Kane. Kaukaa vetää Kane, mutta ohi menee maalista tuo veto. Vähän siinä tolpan vierestä menee, mutta ei hirveätä vaaraa siinä Kroatialle tilanteessa. Saa pistettyä sen Kramaricille. Nyt kun tulee toinen paikka sitten. Mandžukić! Eikä saa kunnon vetoa. Veto lähtee sivuun siitä Mandžukićilta. Hyvästä paikasta Mandžukić, mutta veto on todella huono. Lähtee todella sen sivuun. Vähän näkee heti vedostakin, että se on lähdössä sivuun ja ei ole saa kunnon hyökkäystä aikaan ja tuomari vielä pilliin. Ensimmäinen puoliaika päättyy 1-0 Kroatian johdossa. Englanti hyvillä paikoilla, ei ole saanut vielä tasoitettua ottelua. Palataan toisella puoliajalla. Ja näin toinen puoliaika lähtee käyntiin Kroatian johdolla. Tuoreilla jaloilla siinä painaa Mandžukić tilanteessa. Mandžukić tuo boksiin. Syöttö siihen keskelle, Kramaric eikä tee, Kramaric toista maalia. Kaksi hyvää paikkaa ja sitten vasempaan laitaan Pajaka. Keskittää sinne Kovacic kohteena. Hyvin pääsee Englanti väliin, mutta pallo Modricille. Rakitic.
Kramaric paikassa. Kramaric pitää palloa. Modricille pallo, Modric, Pjaka. Keskelle Rakitic, 2-0. Rakitic pääsee laukomaan. 83. minuutilla Ivan Rakitic. Nyt on vaikea paikka Englannilla enää nousta tähän peliin. Näyttää siltä, että meidän MM-kisoissa ainakin Kroatia menossa finaaliin ja Englanti menossa pronssipeliin. Hyvin siinä liikkuu pallo ja sitten Rakitic aivan tyhjässä tilassa. Ei pidä kukaan häntä siinä ja pääsee vetämään oikealla jalalla pallon verkkoon. Toinen maali Kroatialle tähän peliin. Ensimmäisen maalin teki Kramaric ja toisen maalin niin sitten Ivan Rakitic. Kroatia menee finaaliin. Joka tarkoittaa sitten ainakin meidän MM-kisoissa jokin uusi maa voittaisi MM-kisat kuin Belgia. Ja Kroatia olisi meillä finaalissa sitten Rakitic vielä saa sen hyvän paikan. Pickford torjuu. Ihan 6 minuuttia siis pelattuna lisäaikaa, kun sitä vain 2 minuuttia annettu. Pickford torjuu jälleen kerran. Enää ei tästä pitäisi minkäänlaista mahdollisuutta tulla. Pallo pitkänä. Kroatia pallossa. Vieläkö tulee paikka? Mandžukić annetaan vielä juosta. Mandžukić vetää. Mutta lopulta tuomari vieltää pilliin. Ottelu päättyy 2-0 Kroatian voittoon. Kroatia menee meidän MM-kisossa finaaliin kohtaa Belgian. Ja Englanti menisi pronssipeliin kohtasi Ranskan siinä. Mutta tässä oli tämä video. Kiitos, kun katsoitte videon. Jättäkää videolle tykkästä. Pistäkää alas kommenttia. Jättäkää kanavalle tilaus. Meikäläinen oli Tetepa. Ja se olisi ensi videon. Heipä, hei!